Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on katsonut näitä muutamia lehtiä ja näitä juttuja, kyllä näitä piisaa. Ja psykologian professoreja ja näitä naistoimittajia ja sitten he pääasiassa haastattelevatkin naisia. Siellä on niin kuin semmoinen sopimuskin on, että mielellään naisia haastatellaan asiantuntijoina. Että niitä pitää olla vähintään yhtä paljon kuin miehiä, mutta mieluummin enemmän. Ja se kyllä varmasti sitten näkyy näissä näkökulmissa. Kyllä te tiedätte, että äidin näkökulma on, että minun poika ja tyttö, ne on ihania ja ne saa tehdä ihan mitä haluaa tässä vapaassa kasvatuksessa. No nyt tämän vapaan kasvatuksen läpikäyneet tai sitä omille lapsilleen sopeltaneet sitten esiintyy suurina asiantuntijoina. Ja tämä on aika mahdotonta juttua jo, mitä tässä nyt sitten esitetään. Eli esitetään ADHD, kaikki, siis esitetään kaikki, niin kuin itse asiassa koulukiusaaja, niin se on ihan ymmärrettävä. Tässä otsikkokin esimerkiksi yhdessä lehdessä on, moni kiusaaja on ihan tavallinen lapsi. Ihan tavallinen lapsi. No silloinhan tavallisen lapsen määritelmä on jo muuttunut aika rajusti. Jos sä kiusaat, hakkaat toisia, niin sä ootkin ihan tavallinen lapsi. Niin, eikö ne itsekään olekaan tajua, mitä ne menee. Tämä on siis tietysti se äidillinen näkökulma. Ja sitten toinen otsikko on, aikuisten puuttuminen ei usein tuota tulosta. Siis se, ikään kuin se otsikossa on se, että, ja siinä selitetään jotakin, että se monesti, että aikuisen niin kuin ikään kuin tarttisi tuoda, puuttua ollenkaan. Kerrotaan, että tämä kiusaaminen, että kaikkia hienoja juttuja, miksi joku kiusaa ja näin poispäin, mutta ei puututa itse kiusaamiseen, vaan sanotaan, että ei aikuisenkaan pidä puuttua, koska sitä ei saa enää kontrollia, se on jotenkin niin kuin karannut käsissä, ei sitä sanota ihan niin, mutta tehdään se kiusaaminen ikään kuin hyväksyttäväksi sillä, että ymmärretään sitä kiusaajaa, eikä ollenkaan sitä kiusauksen kohdetta. Ja on aivan selvää, että se on tämä koulujärjestelmän epäonnistuminen, joka tämän koulukiusaamisen on mahdollistanut. Se, että luodaan tämmöinen tasapäinen systeemi, jossa ei mennä lasten normaalin kehityskyvyn ja oppimiskyvyn mukaan, vaan kaikki pannaan samalle viivalle. Ja vielä Li Andersson, niin hänen aikanaan tämä, siis kyllä siis Li Andersson pitäisi panna kyllä sellaiseen vastuuseen. No toivottavasti hänet pannaan poliittiseen vastuuseen. Lehdet ja nämä toimittajat, vihervasemmiston toimittajat, siis ne on pääasiassa vihreitä, nämä jotka opiskelee toimittajaksi ja vasemmistoliittolaisia. Niin silloin te ymmärrätte tämän, että Li Andersson, niin häntä ei niin kuin panna koville yhtään missään. Ja koko ajan tulee häntä suosivia artikkeleita. Tähän on opetusministeri, jossa nyt vajaan 4 vuoden aikana tämä tilanne on entisestään pahentunut. Ja tämä hänen kommenttinsa joka asiaan on täysin leväperäisiä, epämääräisiä ja semmoisia tavallaan järjestelmää syyllistäviä. Eli hän syyttää muita. Hän ei pese omat käteensä syyttämättä, muissa on vika. Ja tämmöinen esikouluopetuksen ajaminen, sen tarkoituksena on vaan irrottaa ne äidit sieltä kotoa pois, koska näillähän on tietysti on omatunto näillä ministereillä. Jos heillä on lapsia, niin eihän he kerkeä niiden lasten kanssa juurikaan olemaan. Mä justiinsa tuossa juttelin tämmöisen Allaskin valvojan kanssa ja hän kertoi juuri sitä, että nykyisin tämä tilanne, että hän odottaa vaan, että hän pääsisi pois työelämästä ja haluaa rauhoittua ja unohtaa tämän kauheuden. Eli nykyisin nämä lapset, niitä ei ollenkaan kasvateta. Nämä lapset, tytöt ja pojat, siis isotkin tytöt esimerkiksi, niin ne menee sinne isän kanssa sinne, missä on toisia miehiä, siis miesten puolelle. Ja isät sitten siellä niitä paimentaa, siellä saattaa olla jopa 13-vuotiaita tyttöjä, jotka siellä alasti sitten keikailee ja näin poispäin. Mutta siis se äiti, monessa tapauksessa siis poikkeuksia on, mutta se äiti monesti ei minkäänlaista reaktiota niihin lapsiin on.
Se on siellä juttelemassa jonkun toisen kaverin kanssa, tämä äiti, niin kuin mäkin näin, että yksi äiti jutteli siellä toisen naisihmisen kanssa ja pieni poika juoksi sieltä isän puolelta, äiti, ja olisi halunnut niin kuin äitin kanssa olla, oli tullut sinne uima-altaalle, olisi halunnut olla äitin kanssa, se oli Porealtarassa äiti, se löi sitä lasta ja sanoi, että on hiljaa, että mä juttelen tässä toisen tätin kanssa. Ja niin kuin tämmöisiä, tämä työntekijä sanoi, että niitä on näkynyt paljon, tällaisia. Eli että, ja se yleinen ilmiö tosiaan, että ollaan kännykkä kädessä. Ei siis katsotakaan lapsia, vaan ihan kännykkä kädessä, jopa uimahallissa, jos se on mahdollista. Joka tapauksessa, joka puolella. Ja tämmöinen välittäminen, keskinäiset keskustelut, seurustelut, niin ne on jääneet siis huomattavasti vähemmälle, mitä niitä aikana on. Siis ihmiset eivät enää kommunikoi toistensa kanssa. Se on aivan käsittämätöntä. Eikä se voi johtaa minkään hyvinvointiin. Kyllä se johtaa pahoinvointiin, eristäytymiseen ja vieraantumiseen tämmöisestä sosiaalisesta kanssakäymisestä, joka ei ole ihmiselle tervettä. Ihminen tarvitsee läheisyyttä, keskustelua, sitä, että tulee kuulluksi, että voi kuunnella toisia myöskin. Se on semmoinen kokonaisuus. Sitä ei mikään tietotekniikan tuijottaminen tai tämmöisten valmiiden meille suoraan syötettyjen CNN-uutisten tai vastaavien kautta, niin ei siinä kehitetä meidän omaa älynkäyttöä eikä sosiaalista kyvykkyyttä. Ja me ollaan niin kuin aivan käsittämättömässä tilanteessa, että samanaikaisesti kun pahoinvointi vaan kasvaa, niin sitä ei oikeasti käsitellä. Ja nyt sitten nämä naistoimittajat ihan tarkoituksellisesti ottaa näitä naisprofessoria vastaavia. Se ideahan on se, että tämä on ihan tämä taktiikka, jokainen mies, joka on tämmöisten kanssa ollut tekemisissä, niin on oppinut tuntemaan tämän taktiikan. Eli kun miehellä on yleensä halu, että on joku ongelma, niin se ratkaistaan. Etsitään vaihtoehdot ja ratkaistaan. Se on koko se miehen niin kuin idea. Sitä vaikka hänellä on testosteronia, tämä vähän hermostuu ja lähtee ratkaisemaan sitä ongelmaa. Saa voimaa, motivaation tehdä se. Oli se mikä tahansa. Mutta tässä naisyhteisössä, niin siellä yritetään viivyttää sitä ratkaisua, koska A, se alistaa ne miehet, koska mies tekee mitä vaan, jotta hän voisi tehdä sen ratkaisun. Ja nyt kun se estetään, että ei ole mitään ratkaisua, se mies turhautuu ja siitä tulee helppo tehdä ovimatto. Koska se vallankäytössähän on juuri idea, että alistetaan toinen. Ja nyt sitten nämä jutut tehdään niin, että kaikki on ymmärrettävää siis se, että tekee joku väärin, vaikka hakkaa toista tai mitä tahansa, niin se tietyltä kannalta on meidän Ville, tekee vaan sen takia, että on vähän yliaktiivinen tai jotain muuta. Mutta ei oteta vastuuta ollenkaan, eikä käsitellä ollenkaan sitä peruspsykologista juttua, joka ei ole mitään tekemistä vanhanaikaisuuden kanssa, ei vaan ihmisen ihan aivotoiminnan ja genetiikan kannalta ihminen on sellainen olento luotu, että hän kaipaa nimenomaan äidin läheisyyttä ja rakkautta nämä 2, 4, ehkä jopa 6 vuotta. Siinä varhaiset vuodet ratkaisee kokonaan, minkälainen ihmisestä tulee. Ja sitten kauheasti, no onhan se hirveä rahabisnes, kun ihmisillä on hirveästi ongelmia, niin kaiken maailman parisuhdeneuvojat ja jotka on pääasiassa nykyisin naisia, niin saavat sitten isot tulot siitä, kun ne kuuntelee ja mihinkään ratkaisuun ei yleensä mihinkään enää päästä. Nämä parisuuden neuvonnat, ne yleensä kaikki päättyy avioeroon. Ja monesti nämä neuvojatkin johdattelee sitä avioeroon, että se on helpompi, vaihdetaan suhdetta taas. Mutta siis kysymys on siitä, että miehisen järjenkäytön, kun on miehellä, ei putkiaivot ole, vaan ne aivot on luotu ratkaisemaan asioita näin niin kuin käytännön kannalta ja rationaalisesti.
niin kun nämä miehet sitten estetään tämmöiset ratkaisut, ne turhautuu ja ne joutuu alistumaan ja sitten ne vaikuttaa semmoiselta ovimatolta ja sitten niitä pilkataan. Nyt on esimerkiksi mielenkiintoista, kun ei suurin puolueen johtajista ja kukaan muu kuin tämä orpomies, niin kyllä hänellä on varmaan hyvin orpo-olo. Häntä koko ajan epäsuorasti pilkataan, että onko hän mies ja sitä ja tätä. Ja jos hän sanoo jotakin semmoista tyypillistä miesten juttua, että täällä on naiset vaan räpättää, että pitäisikö puhua asiaakin ja päästä johonkin eteenpäin ja löytää niitä oikeita ratkaisuja, niin se onkin sitten kauhea kohu, kun hän ei osannut käyttäytyä ja sitä tätä. Tämähän se on se trendi nykyisin. Mutta todellakin niin tämä ei ratkaise mitään. Ei se, että sanotaan, että meidän poika, meidän tyttö, niin se ei se paha ole. Se vaan tekee pahoja, mutta ei sitä voi estää, kun täytyyhän sillä olla oikeus tehdä. Kohta se menee varmaan, että kaikilla on oikeus käyttää huumeita, ryypätä ja tappaakin toisia ihmisiä. Eli tämä koko trendi on johtamassa hyvin huonoon lopputulokseen. Ja nyt 2.4. niin nyt sinulla on mahdollisuus äänestää tässäkin asiassa niin, että me saataisiin jonkunlainen koulujärjestelmän isompi remontti. Se ei hetkessä tapahdu. Mä uskon, että kokoomuksessa jonkun verran on valmiutta, perussuomalaisissa on jonkun verran valmiutta ja kristillisdemokraateissa. Se ongelma on nyt vaan siinä, että kun esimerkiksi minä esitän näitä ratkaisumalleja, ne on liian yksinkertaisia ja ne on liian toimivia. Siis nyt mies esittää ratkaisumalleja, hänelle ensin sanotaan, että hän ei esitä ratkaisua, hän kritisoi. Sitten kun hän siirtyy tyypillisesti miesten tapaan esittämään sitten niitä ratkaisumalleja, niin koska ne todella on osoittautunut toimivaksi, ne pitää siirtää jotenkin syrjään tai sivuuttaa, koska ei haluttaisi, että asioille saataisiin tehtyä jotakin, koska jos asioille pystytään tekemään jotakin, niin silloin se valta siirtyykin siihen, että osoittautuu, että voidaan ratkaista ongelmia. Mutta niin kauan kuin niitä ongelmia vaan pyöritellään, niin se antaa valtaa ihan toisenlaisille ihmistyypeille ja tämmöille järjestelmälle. Ja siinä sitä sitten loppu koko ajan vaan mietitään ja tuumitaan ja oikein mitään synny. Kyllä vanhastaan miehet, kun on ollut kalalla, niin kyllä se kala on sieltä saatava. Ei sinä auta ruveta viisastelemaan ja filosofisoimaan, että kaikkia muita tai keskinäisiä riitoja käymään. Kyllä se kalastus on hoidettava samoiten metsällä ja niin on taistelussa joka puolella. Eli me tarvitsemme kykyä ratkaista ongelmia. Ensin kun ongelmat hahmotetaan ja ne pitää rehellisesti hahmottaa ja sitten ne ratkaista. Nyt tämmöinen miestyyppi, jota työnnetään Mika Aaltosen kaltaisia ihmisiä, jotka siis tavallaan miellyttää naisia sen takia, että heillä ei ole oikeasti syvällisiä ratkaisumalleja oikein mihinkään. He eivät käsittele edes mitään syvällisesti. Mika Aaltola ei käsittele geopolitiikkaa, vaikka hän geoksi lapsensakin laittoi, niin se on korkeintaan jotakin EU-politiikkaa. Hän ei pysty käsittelemään sen takia, että siellä on oikea mies väärällä paikalla. Eli Joe Biden on hänen unelmansa, hän on se monen kertaan ilmaissut. Ja kun Joe Biden töppää koko ajan, niin vaikka hän kuinka yrittää sanoa, että se on ihan mahtavaa sen töppäykset, että ne onkin hyvin fiksuja töppäyksiä, vaikka mitä sanoisi, niin eihän se, silloin hän ei voi käsitellä Kiinan ja Yhdysvaltain välejä, koska siinä tulisi esille se, että Joe Biden ei osaa hoitaa sitä hommaa. Ja samoin hän ei voi käsitellä Venäjän ja Yhdysvaltain välejä, koska siinäkin tulisi esille se, että Joe Biden ei voi hoitaa. Ja tämä ei ole tyypillistä oikeasti miehekkäälle miehelle, vaan miehekkyyteen ja miehisyyteen kuuluu se alun perin, että mennään rehellisesti sen ongelman äärelle, nähdään niitä tosiasioita ja etsitään vaihtoehtoja ja ne vaihtoehdot toteutetaan. Semmoista se on yksinkertaista
menetelmää, jolla maailmaa saadaan ainakin pikkusen paremmaksi. Vaikka kaikki paremmaksi muuttuu, niin hyväksi ei milloinkaan, on se vanha sanonta. Mutta todellisuudessa monet asiat on myöskin näkökulmakysymyksiä, mutta näkökulma ei riitä. Ei se riitä, että sä teoreettisesti ratkaiset jonkun ongelman, sun pitää ratkaista se käytännössä. Kun sanotaan, että puoliksi suunniteltu on jo puoliksi tehty, niin sehän ei pidä ollenkaan paikkaansa siinä merkityksessä, että vaikka sulla olisi kuinka hyvät suunnitelmat, jos et sä toteuta niitä ja jos ei ne toimi todellisuudessa, niin ei siitä suunnittelustakaan ole ollut yhtään mitään hyötyä. Eli tämmöinen talonpoikaisjärki, realiteetti, niin olimme miehiä tai naisia, niin se meidän pitäisi omaksua. Siis me miehet ja naiset, niin meillä pitää olla samat kriteerit todellisuuden suhteen. Ja löytää se todellisuus sellaisena kuin se on ja etsiä niitä ratkaisuja. Ja kuunnella niitä eri vaihtoehtoja ja tarkastella, mitkä näyttäisi toteuttamiskelpoiselta. Ja hyvä ottaa semmoisia ehdotuksia, mitä minäkin olen esittänyt, jotka jo jossain on osoitettu, että ne toimii, kotikoulut ja niin edespäin. Ja etäopetus ja muu. Se on osoitettu ihan, että se on nyt vaan poliittisesta tahdostahan tämä homma on kysymys. Ja nyt toivon, että kun siellä on muutamia ja aika moniakin kansanedustajia, jotka kuulemma kuuntelee näitä minun ja katselee näitä minun videoita, niin älkää vaan katselko, vaan miettikää, miten tekin voisitte omia ratkaisuja. Ei nämä minun ratkaisu, niitä löytyy vaikka kuinka paljon, eikä se ole nyt, vaan se, että niitä voitaisiin toteuttaa. Jos te pääsette kansanedustajiksi tai ministereiksi tai joksikin semmoiseksi, niin ystävät, toteuttakaa niitä asioita, jotka on toteuttamiskelpoisia. Ja nyt tarvitaan uudistusta ja muutosta. Ja tosiaan, niin ystävät hyvät, jos haluat pohtia minun kanssa, tilaa kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit, peukuta, minä peukutan teille. Tykkääminen, tilanen, peukuttaminen, tärkein asia, että tämäkin video leviää ja mahdollisimman moni ihminen rupeaa miettimään ihan oikeita ratkaisumalleja koulukiusaamiseen ja kaikkeen näin. Mä olen kyllä esittänyt jo ison joukon ja pystyn esittämään paljon muutakin. Mä olen itsekin toiminut opettajana aikuislukiossa ja opettajana, nähnyt amerikkalaista opetusjärjestelmää, ollut siellä mukana niin yliopistolla kuin ihan perus näissä kouluasteillakin ja näin poispäin, että kyllä ongelmiin on olemassa ratkaisu, jos ne halutaan ratkaista. Vaan monesti ongelmia ei haluta ratkaista, koska ratkaisemattomat ongelmat antavat yleensä valtaa. Sitten kun ne on ratkaistu, niin eihän siinä sitten enää valtaa ole, kun ei tarvita, kun se on homma on ratkaistu. Ja sen takia monet pyörittää ongelmia, jotta he voi ikään kuin sitten esiintyä ongelmien ratkaisina. Kiuru on yksi just tämä. Taaskin hän sekoili ihan täydellisesti, että on kiinalainen virus. Aikanaan hän ei puhunutkaan kiinallisesta virusta, kun Amerikassa joku puhui siitä. Kun se alun perin oli, nyt on virus, joka on tavattu Yhdysvalloissa ensin. Ja sitä virusta ei juurikaan Kiinassa ole, niin hän puhui, käänsikin se nyt yhtäkkiä kiinalaiseksi virukseksi. Kiinassa ilmeisesti on tämän viruslogian professorin mukaan sellaista virusta, jota lännessä on ihan suojasta vastaan, siellä, kun ei Kiinassa ole ollut tällä tavalla, kun se on ollut suljettu, niin siellä se virus on päässyt leviämään, nyt se leviää. Niin se pahempi virus on löydetty Yhdysvalloista, joka sitten leviää ja se muodostaa ihan oman uhkansa. Mutta että tämä Kiuru, kuu Kiurusta kesään, mitä kaikkea se onkaan, niin toivottavasti nyt hänen ministerihommansa lopultakin on ohi. Ja Kiuru nyt ei päässyt sinne Poriinkaan syystä tai toisesta, mutta kyllä me tarvittaisiin sellaisia ihmisiä, joilla olisi joku pätevyys, jotka pystyisi ihan hallitsemaan omaa alaansa. Kiuruhan on koko ajan päästänyt sammakoita ja lehdistö ei ole puuttunut siihen mitenkään kovin tarmokkaasti. Ja Kiuruhan on vastuussa siitä, että Sanna Marin ohitti häikäilemättömästi Antti Lindmanin. Jos Antti Lindman olisi ollut tässä pääministerinä, niin
En tiedä, olisiko ongelmat mitenkään kaikki ratkessut, mutta olisi ainakin meillä ollut ihan toisenlainen mahdollisuus, että Antti Lindman olisi ainakin johonkin näihin ongelmiin löytänyt jotain ratkaisuja, eikä me olisi tarvinnut koko ajan ihailla Antti Lindmanin Facebook eri meikeissä esiintymistä ja korkokengissä ja mitä kaikkea, niin voisimme keskittyä, että pääministeri hoitaa sitä tehtävänsä, joka on politiikka, eikä että esiintyy jonkinlaisena filmitähtenä tai tämmöisenä. Mutta tämmöinen maailma meillä on ja mennään eteenpäin ja miettikää tosiaan, olisiko aika tehdä jotakin näille ongelmille. Tarvitsisi tehdä jotain, sanoi aikanaan Mauno Koivistokin. Ja ehkäpä siinäkin on joku siemen, riippumatta siitä, onko Mauno Koivisto, hän on osoittautunut, että hän oli aika vaarallisesti sinne Venäjään kallella ja muuta. Ja Alpo Rusi on puhunut näistä asioista, mutta annetaan nyt Mauno Koiviston levätä haudassaan kaikessa rauhassa. Yritetään vaan toivoa, että niitä asioita, niitä hyviä asioita, mitä hänkin ajoi, niin niitä otettaisiin huomioon. Ja se, että tosiaan meidän tarvitsisi tehdä jotain, se on ihan viisas ajatus. Kiitos paljon ja jatketaan. Hei hei!